Moi! Mä tein melkein jo 4 vuotta sitten video, jossa mä kerroin mun omista suosikeista. Se on ollut jossain tuolla blogin syövereissä, Näytillä plus YouTubessa. Mä oon tänä vuonna saanut jo varmaan 3 kyselyä, että mitenkäs nämä mun omat suosikit, vieläkö ne pitää kutinsa, eli onko mieli muuttunut? Ajattelin, että nyt on paikallaan tehdä pieni päivitys. Kaikki me tiedetään, että hiemakivia-ala, tämähän on hyvin vanhoillinen, eli uusia mullistuksia ei oikeastaan tule markkinoille. Se on tosi harvinaista, että tulee jotain hienoa, ja se on itse asiassa mullekin semmoinen tosi kohokohta, kun joku uusi valmistaja ilmestyy ja tekee jotain niin muutakin kuin ihan halpakiveä. Mulla on just parhaillaan merellä tulossa, jossain päin seilaa tuolla Afrikan niemen tasolla nytten uusi kivi, ihan täys uusi valmistaja. En tiedä kauanko hän on kiviä tehnyt, mutta nämähän on yleensä hyvin pieniä pajoja. Mä tiedän, että tätä kiveä ei ole maailmalla tällä hetkellä ole kovin paljon saatavissa. Ja tämän kohdalla mä tein hiukan poikkeuksellisesti. Mullahan on tapana ollut testata ensiksi, eli mä otan lentorahtina sen kiven itselleni testiin ja päätän sitten, että tuleeko se myyntiin. Mutta tässä mulla sattuu olemaan tilaisuus, missä mä pääsin suoraan tilaamaan isomman satsin. No, nyt sieltä tulee sitten lavallinen. Toivotaan, että todellakin on hyvä kivi. Käydään nyt läpi, eli mitä mä tällä hetkellä käytän työkseni käytännössä joka päivä. Niin kuin mä sanon, niin mä yritän terottaa aina aamuisin. Se on mulle se paras hetki. Sä oot silloin freesinä, hyvässä kondiksessa, silloin mä saan parasta laatua ehdottomasti aikaiseksi. Katsotaan ensiksi alkuun ne 3 kiveä, jotka mulla on pysynyt käytössä, ja mä käytän niitä käytännössä joka päivä ja useita kertoja. Eli tässä pöydällä mulla on nyt tällä hetkellä Nanivan Pro-sarjan 400, eli Naniva Socera 400. Sitten tuosta hyllystä nappasin nyt ihan käyttämättömän Socera 800 ja sitten on tasoituskivi Atoma 140. No minkä takia nämä kivet? No 400 kivi on tässä nyt oikeastaan ihan syystä, eli se vaan toimii. Mä oon huomannut, että se on metalli kuin metalli, mä pystyn tällaisen tekemään ja vielä tärkeämpää, mähän lähden tänä päivänä liikkeelle. Käytännössä aina kun mulla on vaurioita, niin mä lähden niin kuin sieltä 180-240 kivestä. Ja jotta mun veitsenterotuksen se nopeus, eli aikatavoite, mikä mulla on, säilyy, niin mä kuljen hyvin pienellä stepeillä. Sanotaan nyt 220 kivestä on hyvä hypätä 400 kiveen, vetää sillä tavalla teräkuntoon, ja siinä vaiheessa mä yleensä sen tarkistan, että mä näen, että mä oon terottanut loppuun saakka, että mulla ei ole mitään virheitä. No siitä hypätään 800. No, multa usein kysytään, että minkä takia Socera Pro 800 eikä se tonnikivi. No syy on se, että mä haluan sen nopeuden takia, eli mahdollisimman pienellä hypyillä, eli 400. Totta kai optimikivi on 800, niin mä pääsen tosi nopeasti eteenpäin. Mutta sitten ehkä se tärkein on, että kun mä otan tuohon viereen nyt näytille, tässä on tonnikivi, tässä on 800 kivi ja tuolla on se 400 kivi. Kun mä kastelen nämä kivet, niin nämä on yllättävän saman väriset. Eli 400 ja tonnikivi on liian lähellä samaa väriä. Ne menee helposti tuossa työskenneltäessä sekaisin. No sitten se tasoituskivi. Tässä on mulla ihan unituore Atoma 140. Se on oikeastaan mulla se, mitä mä käytän jatkuvasti. Ja vastauskysymykseen, voiko sillä tasoittaa näitä 3-tonnisia, 6-tonnisia, 8-tonnisia? Voi. Eli se on hassu juttu. Vain uutena se voi jättää jotain skraaduja, tässä voi olla jotain timatinsärmiä korkeimmalla, mutta kun sä oot sitä pari kertaa käyttänyt, niin sen jälkeen se on niin smoothie, että sillä vetää ihan minkä kiven tahansa. Jokainen, joka käyttää hiemaköyjä paljon, tietää, että tasoittaminen on se kaikista ikävin ja haastavin homma. Ja Atoma 140 helpottaa sitä huomattavasti, mutta ei sekään mikään ihmeiden tekijä ole. Että sen takia mä sanon, että tasoittakaa aina. Eli mä tarkoitan joka käyttökerran jälkeen. Silloin te teette se elämän huomattavasti helpommaksi. Jos se väli pääsee pitkäksi, niin silloin tietää, että on hikijumppa tiedossa. No mihin mä hyppään tuon 800 kiven jälkeen? Mä muistan alkuun mä käytin aina vain ja ainoastaan tätä Socera Pro 3-tonniskiveä. Sitten mulla vaihtui se mielipide, että mä hyvin pitkälti käytin tätä Morie 4-tonnista. Nyt sitten täytyy sanoa, että tämän viimeisen 4 vuoden aikana, niin mulla on vähän niin kuin mennyt laidasta laitaan. Mä vaihtelen kauheasti, vähän niin kuin metallin mukaan, eli mikä musta tuntuu, että sillä hetkellä sopii siihen parhaiten.
Mä käytin pitkään Socera Pro 2 tonnista, mutta kuten aktiiviseuraaja tietää, sille kävi näin, eli kivi hajoaa, kun sen tiputtaa lattialle. Jos mä nyt vertaan Socera Pro-sarjasta 400-3000 väliä, niin se 2 tonnia on selkeästi se erilainen kivi. Se on pikkusen enemmän aukeaa se pinta, eli se on tuntumaltaan täysin erilainen. Ja mulla sattui sillä hetkellä, kun toi tippui lattialle, olemaan hyllyssä vaan joku 2-3-4 kiveä, niin en sitten ottanut itselleni käyttöön sieltä uutta, vaan mieluummin myin ne eteenpäin. Nyt mulla on ollut reikä tuossa hyllyssä pitkän aikaa, no laivalla on tällä hetkellä tulossa, eli pian saadaan taas niitä myyntiin. Ja mä aloin sitten käyttää niin kuin aika paljon tätä Naniban Pro 3 tonnista sen jälkeen. No sillä hetkellä mä sitten aloin kokeilemaan erinäisiä muita vaihtoehtoja, niin loppujen lopuksi on sitä mieltä, että kun puhutaan japanilaista kivistä, niin siinä noin 3000 rangeissa, niin mä voisin käyttää mitä vaan. Eli siinä on niin kuin vaihtoehtoja tosi paljon. Totta kai kun työskentelee, niin mieluummin käyttää aina sitä yhtä ja samaa, koska sä tiedät tasan tarkkaan, mitä sillä tehdään, mihin se tehoo ja näin päin pois. Tämä on hyvä esimerkki. Nyt on sunnuntai-aamu. Mä oon tällä viikolla terottanut siis mun mielestä ennätysmäärän, joku 50-60 veistä. Ja mä sanon, että mä oon käyttänyt Shinnaguraa, Morihei 3 tonnista, tietysti tätä Socera Prota, Shapton Rockstar 3 tonnista. Noi ainakin tulee nyt mieleen tästä. Eli kyllä siinä niin kuin pyörii mulla niin kuin 4 kiveä vähintään. Ja mä oon yrittänyt nyt tavallaan niin kuin määritellä sen niin, että silloin kun mulla on tehoa vaativa metalli, eli jotain pulveriterästä tai vastaavaa, niin silloin mä otan mieluummin tämän Socera Pron tai esimerkiksi sen Rockstar 3 tonnisen. Silloin kun mulla on hiiliterästä, niin mä oon käyttänyt Shinnaguraa ja tätä Moriheita, eli se on vaihdellut hirveästi. Edellisellä videolla ei taidettu käydä läpi niitä hienompia kiviä, mitä mä käytän, ja silloin tarvittiin pysähtyä tähän 4 tonniseen, mutta emme käydä paljon nyttekään, eli mulla on oikeastaan kivien käyttö, ja juuri mä tarkoitan hienompien kivien käyttö, vähentynyt huomattavasti. Mä käytän niitä luonnollisesti partaveitsien terottamisessa, mutta veitsien terottamisessa en kovinkaan paljon. Tällä viikolla kävi useampikin tosi laadukas hiiliteräsveitsi täällä, niin käytin kyllä Morihei Karasu 9 tonnista, eli noudatin vähän nyt tätä metodia, että jos veitsi on nyt useiden satojen eurojen arvoinen, niin kyllä se sitten kaipaa sen saman hintaluokan kaluston siihen, millä se tehdään. Mutta sitten kun puhutaan peruseurooppalaisten veitsien terottamisesta, niin mä hyppään yleensä siitä 2-3 tonnisesta kivestä sitten stroppiin. Tämä stroppi on näkynyt kyllä useammallakin lyhyellä videolla, jota mä tuonne TikTokiin ja Facebookiin olen laittanut. Eli tässä mulla on tämä Jenden 4 mikronia, eli noin 4 tonnia. Sitä mä käytän siis ihan päivittäin. Ja sitten toinen vakio, mikä mulle on tullut, eli tässä on Luxori vihreä, jota mä oon käyttänyt tosi paljon. No sitten vielä se ekstra karkea pää. Mä käytän sitä todella paljon, eli jos on pieniäkin vaurioita tai veitsi on sitten aivan umpitylsä tai sulla on vaan puukko, joka on pyöristynyt, niin ei sitä millään 400 kivellä lähdetä hinkkaamaan, että siinä menisi ikä ja terveys, vaan ensimmäinen kivi, mitä mä kokeilen, on Shapton Kuramaku 220. Tällä mä teen niin kuin aina alkuun niitä perusduuneja. No jos tämä ei sattuisi toimia, nimittäin karkeapää on yllättävän hankala. Sä et voi tietää, mikä siellä toimii. Tämä 220 voi tuntua ihan lasilevyltä tietyille metalleille, niin silloin mä lähden sitten kokeilemaan. Eli mulla on luonnollisesti tämä mun yksi suosikkikivi, eli Suoheron LD21, joka on 180 karkeus. Tämä on iso kivi, painava kivi, paksu kivi. Tämä on käytännössä pakasta otettu. Mä laitan rinnalle nyt tähän sen, mitä mä käytän edelleen päivittäin. Niin kuten huomaatte, niin on kerännyt vähän niin kuin muotoa. Eli yksi asia, mikä yhdistää näitä karkeita kiviä, ne on siis äärimmäisen vaikeita, jos ei jopa mahdottomia tasata. Eli mulla on käytössä siis 2 näitä 180 kiviä. Toinen kivi on se, kun mä käsittelen jotain suoraa pintaa, esimerkiksi puukon kylkeä haluan siinä
lähteä niin kuin tasaamaan, kun siihen on vedetty joku pyöristys, niin mä voin käyttää tätä suoraa pintaa. Sitten kun mulla on jotain todella pahoja vaurioita jossain, jotka mä haluan käsin kumminkin työstää, ja ei tarvitse funtsia, että meneekö kivi mutkalle tai ei, niin sitten mä käytän tätä hyppyrimäiksi mennyttä kiveä. Eli se ei haittaa yhtään, kun tietää vaan millä liikeradalla sä käsittelet sitä. Toimii älyttömän hyvin. Sitten mulla on vielä kolmas kivi tässä, joka on kans pikkusen muotoa kerännyt. Tämä on ohentunut aika paljon kanssa. Tuolta huomataan, että siellä on pientä urakoon kärkeä tehty, mutta tämäkään ei haittaa niin kuin varsinaisesta käytössä. Eli tämä on Minosharpin 240. Tämä on semmoinen vähän outo lintu, mutta on poskettoman tehokas kivi. Pystyt ottaa pulveriteräksestäkin niin kuin chippejä pois tämän kiven avulla. Eli mulla on tämä logiikka, että mä aloitan monesti tältä Kuramaku 220 ja sitten mä kokeilen nämä molemmat 180 ja 240. Kuten huomataan, niin karkeuksissa on yllättävän iso ero, mutta se voi olla näin, että se karkein eli 180 ei pure ollenkaan, mutta sitten Minosharppi 240 hoitaa homman. Vähän jos summata yhteen, niin karkeimpään merkitys on se, jota mä korostan enemmän. Ja jokainen, joka terottaa enemmän ja korjaa veitsiä, niin huomaa ja ymmärtää tämän aivan välittömästi, että ei kannata yrittää sillä 400 kivellä lähteä tekemään asioita, johon se ei ole suunniteltu. Eli tässä käytännössä on se setup, mitä mä käytän niin kuin likimain jatkuvasti. Eli Atoma 140 ihan ehdoton. No nappasin tää nyt näistä ekstra karkeista kivistä nyt tämän 180 karkeuksisen Suohiron LD21. Ja sitten Naniva Pro 400 ja 800, ne on ihan selkeitä tapauksia. Ja sitten oikeastaan se 3000–5000 väli, niin siinä mä käytän ehkä eniten nyt sitten Sosera Pro 3 tonnista ja Rockstari 3 tonnista, Morihei ja Shinnagura 3/4 tonniset pyörii mukana hyvin paljon mun kuvioissa. Eli eniten vaihtelua tosiaan täällä päässä. En nosta nyt tästä mitään ekstra hienoa kiveä ylös, eli mulla ei niinku semmoista täyttä favorittia siellä ole. Mun mielestä ne on kaikki todella hyviä. Hiemankiven ostaminen on itse asiassa todella helppoa silloin, kun siihen laittaa rahaa, eli harvoin menee pieleen niissä asioissa. Sitten kun mennään budjetilla, eli mennään alle 100 euron paketteihin, niin silloin joku asia siellä on puutteellinen. Se on ihan selvää, eli teo sieltä tulee niinku esille. En tiedä, ollaanko 3-4 vuoden päästä tekemässä tämmöisiä videoita, mutta olisi kiva tietää, mitä mä silloin käytän. Eli kyllä tästä niin kuin itselle kertyy koko ajan tietämystä lisää. Mutta kuten alussa sanoin, niin tämä on hyvin tasaisesti kehittyvä ala, eli mitään mullistavaa tuskin tähän tulee. Eli uskoisin, että tietyt samat brändit ja merkit pyörii taas. Toivoisin tiettyä kehitystä, eli mä oon monta kertaa sanonut Nanivalle, että tehkää Sosera-sarjaan sopiva, todella tehokas, ekstra karkea kivi. Ja sitten on kehottanut heitä parantamaan 5000, 10 000 kiviä, jotka on vähän outolintuja siinä kanssa sarjassa. Niin tämmöistä kehitystä jos sais, niin mä olisin iloinen. Toivottavasti tämä vastasi nyt niiden muutamia ihmisten kysymyksiä, että mitä mä tällä hetkellä käytän. Jatketaan. Moi!